Joo, tässä taas. Keräytykää ympärille, lapsukaiset. Kerron hienon seikkailun. Kerran kaukaisessa valtakunnassa rannikolla asuvat suuret maakit. He hallitsivat laajaa aluetta ja heillä oli paljon valtaa ja voimaa. Ja he antoivat välillä lahjoja alamaisille ja muita. Ja kaikki oli jossain määrin hyvin valtakunnassa. Mutta eräänä päivänä yksi apulaisvelhoista lähetti vahingossa maagiset kortit eräälle, joka oli aiemmin ostanut kortteja ja tehnyt tällä magiaa ja parantanut velhojen asemaa. Mutta tässä vaiheessa huomattiin, että nämä maagiset kortit olivat liian aikaisin lähetettyjä ja niitä ei olisi pitänyt vielä antaa eteenpäin. Joten mitä tapahtui? Velhot olisivat voineet lähettää pyynnön tälle, jolle kortit lähetetty, että hei, älä kerro näistä eteenpäin, me annamme tietyt korvaukset tästä, ette tekisi niin. Tai sitten pyydetään, että lähetämme sinne ja haemme ne takaisin ystävällisesti, annamme korvauksia ja muita vastaavia tai niin. Mutta velhot päättivät, etteivät halua tehdä mitään tällaista. Sen sijaan he päättivät kääntyä palkkasoturoiden puoleen tällaisiin kuuluisiin pinkertoineihin, jotka menivät tämän kortin saaneen luokse ja uhkailevat tätä lailla, vartioilla ynnä muita vastaavaa ja ynnä muita vankeudella, pidätyksellä, kaikella muulla. Niin, että tämän uhkailun vaimokin luhistui kyyneliin ja muita vastaavaa. Ja en tiedä, saivatko he kortin takaisin, mutta kaikenlaiset kyläyhteisö ja seikkailijat eivät pitäneet tästä. Ja nostivat kauhean metelin. Ja ne ymmärtääkseni tästä joutui perääntymään ja ne joutuivat karmeeseen tilanteeseen. Velhojen valta ja muu, joka oli ollut hatara viimeisten tuhoisten päätösten ja esityksensä jälkeen, heikkeni lisää. Eli onko kapina jo tulossa, koska iso osa kansalaisista oli jo alkanut pyytää muilta velhoilta ja muilta valtakunnilta apua ja osa oli alkanut siirtyä heidän alaisuuteensa. Ja muut valtakuntien rajat olivat alkaneet laajeta. Ja koska kansalaiset eivät enää halunneet elää rannikkojen velhojen vallassa. Joo, tää oli tästä saisi hienon seikkailun Dungeons & Dragonsiin, vai mitä? Tämän Wizard of the Coast vähän kämmäili tässä Magic the Gathering kanssa aika rajusti sinänsä. Oikeasti lähetti yksityiset agentit hakemaan niin kuin näitä kortteja, jotka oli vahingossa lähetetty. Ei yrittänyt millään tavalla diplomaattisesti eikä tätä hoitaa asiaa. Eli tässä on loistava esimerkki yrityksistä, jonka johto ei osaa tehdä oikeasti mitään. No, sä ajattelet, että tässä on Dungeons & Dragonsissa ja roolipeleissä on loputon rahasampo, me voidaan tehdä ihan mitä me halutaan. No, ei käynyt niin kuin. Vähän niin kuin Star Trekissä ja Star Warsissa ja muissa vastaavaa. No, kun rupeat kämmäämään fanipohjas kanssa ja halventamaan niitä ja kohtelemaan niitä huonosti. Jossain vaiheessa ne suuttuvat ja voivat lähteä jonkun muun matkaa tai yksinkertaisesti olla välittämättä enää asiasta. No, katsotaan nyt miten käy. Mikähän on seuraava suuri skandaali, jonka nämä rannikon velhot tekevät. Ja ehkä tästäkin saisi hienon roolipeliseikkailun. Tässä kaikki. Jatkoja.